yksi kerrallaan, yksi kerrallaan, yksi kerrallaan, yksi kerrallaan, kuinka ironista. Etkö halua kuunnella neuvojamme? No, me annamme ne sinulle kuitenkin. Tee elämässä päinvastoin välttääksesi virheitä ja epäonnistumisia. Jos esimerkiksi haluat menestyä, älä seuraa muiden valitsemaa tietä. On parempi tehdä päinvastoin, silloin onnistut varmasti. Haitalliset neuvot käänteisessä muodossa. Yksi kerrallaan, yksi kerrallaan, yksi kerrallaan, yksi. Kuinka ironista. Jos haluat olla onnellinen, sinun ei tarvitse etsiä onnea ulkomaailmasta. Ole vain oma itsesi ja elä harmoniassa itsesi kanssa. Ja silloin olet epäilemättä onnellinen. Ja jos haluatte tietää historiaa, on parempi olla lukematta sen oppikirjoja ja kirjoja. Kuuntele vain ihmisten tarinoita, jotka olivat paikalla ja näkivät sen omin silmin. Haitallinen neuvo toisinpäin. Yksi kerrallaan, yksi kerrallaan, yksi kerrallaan, yksi. Kuinka ironista. Joten jos haluatte tietää totuuden, kysy ihmisiltä, jotka todella tietävät sen. Mutta älä usko kaikkea, mitä he sanovat, koska se on usein vain valheita ja petosta.